No niin, morjesta päivää. Hei, tervetuloa jälleen kerran Komiat kokoelmat ohjelmaan. Tämä onkin semmoinen ohjelma, mikä on ollut pitkään jäissä, mutta onneksi nyt sitten vihdoinkin päästiin jälleen kerran vähän kuvaamaan sitten tätäkin ohjelmaa lisää. Eli ollaan saavuttu tänne Nokialle ja täällä on tämmöinen Henkka. Morjes. Hei. Kiva, kun pääsin tänne kuvaamaan. Ja ei mitään, mä en edes huomannut, että sä tulit niin, pyllyllä pyörimässä. Joo, mitäs, onko sä etsimässä sieltä jotain leffaa vai? No mä just kattelin, että olisiko jotain semmoista kivaa illaksi vielä. Kerropas, kuka sä oot ja mitäs me täällä tänään? Niin, no siis joo, mähän on Nemalaisen Henkka, eli näkee myös meikäläisen kanavalla Alter Stream Medialla. Alterstream, ja pistäkää kanava tilaukseen. Kyllä, joo. Ja sitten mä teen kaikennäköisiä musiikkijuttuja Last Inside-nimisen bändin kanssa. Sitten on näitä elokuvaharrastusjuttuja. Oi. Tulee kuvailtua lyhytelokuvia, musiikkivideoita sekä sitten tietty sitä YouTube-materiaalia. Ja sitten keräilen harvinaisempia elokuvia, hienoja kokoelma-elokuvia, semmoisia erikoisempia julkaisuja ja muuta. Semmoinen niin kuin pitkän linjan elokuvaharrastus. Kyllä, siltä se vähän vaikuttaa. Lähdetään ihan käymään täällä. Joo, itse asiassa täältä löytyy, tästä löytyy ensimmäisenä Scream Factoryn tuotantoa. Kyllä. Tonne Severiiniin saakka. Ja sieltä me jatketaan tietenkin tuonne Kriterioniin. Sitten tulee vähän 88-filmsiä ja niin edespäin, mutta jos me nyt täältä hyllyltä jotain napattaisiin, niin otetaan tosta nyt hei niinkin kova leffa kuin Eraserhead. Onko tämä Criterion? On, Criterionin julkaisu, David Lynchin aivan uskomattoman kova. Tämä on hyvä, on kova. Hyvä debyyttileffa. Siisti, todella psykedeellinen. Mä itse tykkään siis tämmöisistä elokuvista, mikä pistää miettimään. Ja tämä ei ole ihan kaikille, ei todellakaan. Joo, ei missään nimessä. Todella häiriintynyt, että oikeasti joutuu miettimään niitä piilomerkityksiä ja mitä metaforaa. Joo, ja siis se tunnelma, mikä siinä on, niin aivan pöyristyttävä. On nähnyt se muuten elokuvateatterissa, se oli jo jotain. Sitten täällä näyttää olevan vähän steelbookia. Joo, täällä on itse asiassa, ei ole kaikki mun steelbookit, mutta jotain. Ja sitten täältä, esimerkiksi tosta voidaan napata tuommoinen paskettikaasi. Joo, todella Henenlotterin kamaa. No. Tää on kakkonen ja kolmonen on ihan hirveetä kuraa, ykkönen on oikeasti hyvä, mutta tää on siisti boksi. Joo. Tuommoinen steelbook-setti. Mä just katsoin tässä, nämä on vissiin pahvikoteloisia kaikki nämä. Mulla vissiin on Flash of 84, mutta se ei ole tuommoista slipari. Joo, ja tämä esimerkiksi, tämä From Beyond, tämähän on aika harvinainen nykypäivänä. Joo, siisti kansi kyllä. Ei hirveästi löydy juuri tätä. Joo. Muutenkin itse asiassa kaikki nämä, missä on tuo sininen, niin ne on semmoisia vähän harvinaisempia tuotteita. Joo. Otapa sitä alemmalta hyllyltä sitten joku semmoinen harvinaisuus sinun mieleesi. Siinä näkyy oleva Arrovia, on koko lailla sarjaa siinä. Joo, siitä löytyy Arrovia. Ja ehkä siis jos nyt harvinaisesta kamasta puhutaan, niin sitten mennään melkein Arrovin tähän. Joo, tämä on miksi tämä sanotaan, ikkunakotelo. Ikkunakotelo setteihin. Mähän myin näistä aika monen pois jossain kohtaa, mutta jätin sitten hyviä, kuten esimerkiksi Vamp. Tämä on semmoinen, mistä aivan liian vähän puhutaan. Joo. Mun mielestä tosi hyvä vampyyripätkä. Mä en ole ikinä nähnyt vieläkään Vamp. Joo, siis tämä on hyvä. Tämä on kunnon 80-luvun vampyyrimeininki ja mikä tämä oli, tämä Grace Jones. Joo, toimii aivan vallan mainiosti. Gracie Jones, Black Sunday. Kyllä. Maria Bava. Voi vitsi. Se on klassikko. Kyllä. Ja lisää Bavaa. Joo. Bay of Blood, Bloodbath. Täällähän on siis 4 vaihtoehtoa näihin, mutta niin Bay of Blood, joo. Joo, Bay of Blood, ja sitten täällä on nimellä Bloodbath. Twitch of the Death. Twitch of the Death Nerf, joo. Death Nerf, joo. Argenton Inferno. Joo, ja sitten on tietenkin Maniac Cop. Joo. Kyllä. Juu, se on hyvä sarja kyllä toi. Ei on, mitään jotenkin. Harmittaa, että ne ei enää tee tuommoista ikkunakoverihommaa. Joo. En tiedä, mikä siinä sitten tätä lopettaa. Niin. Varmaan se, että ne ei pysy kauhean hyvin ehjänä kyllä. Ei ne siis hyllykäytössä, ne nyt menee sillä lailla, mutta sitten kun tuolta joka päivä tulee roklailtua. Niin. Niin, liikutaan eteenpäin. Mikäs Texas Chainsaw Massacre siinä löytyy? Dark Sky Filmsin tämmöinen julkaisu. Hieno. 14th Anniversary Collector's Edition. Manlaude sentään. Tämä on siis, tästähän on siis Suomi-julkaisua, DVD-tä, Blu-rayta, kaikkea, mutta mä tykkään tästä. Tämä on siis
Tää on tämmönen. Jumalauta. Tämmönen kiva. Siinä on oikein kunnon. Oi saakeli, neljä levyä. Neljä levyä, joo. Mitäs kaikki on siellä soundtracki ja joo, DV ei kun toi siis ekstrat ja sitten on tota itse leffa ja Blu-rayilla sekä DVD:llä. Okei. Neljä koota odotellessa. No niin, neljä koota odotellessa. Mutta tää saa siinä odotellessa nyt säilyä täällä hyllyssä. Mennään sitten tota sinne sun, siellä näyttää olevan 4K:ta ja Kino Lorberia. Nämä on varmaan kotimaista. Ja ai sit, joo. No on tuossa Vandamme hylly ja näyttäisi olevan vähän se. Joo, mä, itse asiassa täällä menee aika lailla sillä, että tuossa on Schwarzeneggeria ja sitten tuossa on Vandamme ja se jatkuu tuonne. Otapa sitä suosikki Schwarzeneggeri. Ja suosikki Schwarzis. Schwarze. Hei, otetaan semmonen tota, mitä kauhean moni ei varmaan valitse suosikiksi, mutta mä otan. Mä otan Raw Deal. Oi. Mun mielestä tää on ihan pirun hyvä. Siis totta kai Schwarzeneggerillä on ihan pirun kovia niin kuin Total Recallia. Ja siitä löytyy tuolta kanssa semmonen erikoisjulkaisu. Mutta, tota, mutta tää on jotenkin, tässä on sitä semmoista kasarin toiminta-action-meininkiä, mistä mä tykkään tosi paljon. Mä tykkään siitä. John Irvinin. Joo, niin on John Irvinin ja sit mä tykkään siitä, kun toi tää kyttä kysyy tuolta Schwarzeneggeriltä, että jaha, näytäpäs vähän henkkareita. Se lukee nimi, Joseph B. Brenner, what does the B stand for? Schwarzenegger, pussy. Mutta, ja sitten mä tykkään myös siitä, että okei, Schwarzenegger se lavastaa oman kuolemansa räjäyttämällä joku öljyn jalosta, mutta niinku herra jestas, se saisi siitä jo terroristisyytteen. Niin saisi, joo. Ja sitten sen jälkeen, että se menee sinne salaiselle tehtävälle, ei se oikeasti kerää mitään todisteita. Se ei kerää. Se voisi niin mennä ampumaan niin, ne kaikki heti. Joo, koska, niin voisi. Koska niin kuin, ei se tee mitään niin kuin muistiinpanoja, että kuka on kukakin tai jotain valokuvia. Ei, se vaan menee. Ja siis mun mielestä toi on just kaikessa järjettömyydessään toi just sitä parasta semmoista kasarin action-meininkiä. Hei, mennään sitten Eurekaan. Tässä näyttää olevan Quaidania. No joo, siinä on, Quaidani on varmaan se semmoinen oma niin kuin hittituote tuolta vielä nyt tässä vaiheessa. Ja sitten tuossa, tää on myös semmoinen oikeasti kova. Näin vielä tässä muoveissa. Spooky kind. En joo, Sammo Hung. En ole ikinä nähnyt. Joo, tää on hyvä. Tää on semmoinen kanssa, mitä pikkukillinä tuli vahdattua aika paljon. Ja oho. Sitten oli mulla DVD:llä ja nyt se on sitten myös Blu-rayllä. Sulla näkee muitakin noita kungfu-hommia. Vampire, on, Mr. Vampire. Joo, Mr. Vampire. Itse asiassa siihen ne jääkin. Joo. Sitten on kaikkea muuta klassikkoa. Joo, mulla on kans toi toho homma ja toi, missä on se H-Man ja joo. Sitten hei, Powerhouse on näköjään joo, siinä. Joo, Powerhouse eli Indikaattorin julkaisu. Ja mä tykkään itse pirusti näistä Indikaattorin julkaisuista. Nää on siis varsinkin siis nää tota, tässä on muuten Sam Raimin pätkä Crime Wave. Siitä, että näillä on alkuperäinen kansigrafiikka. Joo. Tai ja mä tykkään, yleensä tämmöinen yhtenäinen tyyli on tässä. Joo, hyvin siisti. Siistejä. Ja siinä onkin Blue Underground ja tuosta Maniacis tähän rupateltiin sun kanavalla. Tosiaan, joo, niin joo, jos haluaa katsoa sen Maniacin, niin, tota noin, niin pistä vaikka linkin tuohon videoon sitten. Joo. Ja sitten on Maniac on. Se on Maniac, on kyllä jo. Tässä näkyy olevan sitten niin kuin kotimaisia filmejä, se on heti Near Darkia muoveissa. Onko sinulla Henkka aikaa katsella näitä filmejä? No, aika heikosti, niin, mutta niin. Siis enemmän aikaa tarvitsisi saada. Niin, mä en tiedä mikä ihme vie aina kaiken ajan. En mä tajua. Mutta nämä on vissiin varmaankin kotimaisia suurin piirtein. Täällä vähän sekaisin. Siellä on kotimaista ja sitten siellä on ulkomaista. Täällä on paljon, että tuossa on niinku skifikamaa ja täällä on sitten kauhukamaa. Ja joo. Siinä on, menee vähän sekaisin. Mikä sun tota, suosikki skifikama, jos sä yhtäkkiä ottaisit sieltä jonkun skifi? Että sun pitäisi, niinku, mä oltaisiin katselemaan jotain skifiä, niin minkä sä ottaisit meille? No tossa. Siinä se on, Logan's Run. Logan's Run. Meistä löytyy kans, sama löytyy kyllä, se on joo, klassikko. Joo, mä tykkään tästä. Tää on semmonen. Mikä se on, Pako tulevaisuudesta? Joo, Pako tulevaisuudesta, joo. Ootko muuten huomannut, onko sulla Soylent Green? Ei oo enää, oli. Okei. Okay. Senhän kotimainen nimi on Maailma vuonna 2022. Joo, ja sulla on varmaan VHS. Ei ole. Sitä ei löydy. Mutta siitä on. Se on kohtalaisen harvoin. Muistaakseni just 500 myytiin tuolla. Niin, se on joo. Se on näitä kappaleita. Joo.
Puolikkopussihomma. Hei, sit sulla on siellä karatekuvia on täällä näköjään. Joo, tossa on muutama. Itse asiassa tosta mä voisin ottaa heti pari semmoista, mikä on mun ihan ultimaalisia suosikkeja. Joo, vittu, ihan vittu hyviä. Oi, Killer, nää on oikeesti, nää on pirun kovaa, ihan järjetä. James Ryan actionia. Pitäis hommata. Nähän oli toi, onko se Scorpion? Joo, Scorpionin julkaisu on tää toinen ja sitten tää oli toi Dark Force. Joo. Pitäis toi, mulla on musta, jos se oli toi Kill or Be Killed, niin pitäis hommata toi toinenkin. Että. Joo, itse asiassa, niin tää oli sulla. Tää on se, mikä on mun mielestä harvinaisempi nykypäivänä. Mun mielestä toi mulla on. Siis se on. Toi kannattaa tilata. Mä tykkäsin tosta jatkosta melkein se enemmän. On, joo, siis se on ehkä enemmän komediallinen, joo. Mutta siinä on myös enemmän niin kuin actionia. Joo, kyllä. Kyllä. Joo, siinä on tota. Ja sitten on tietty näitä kaikkia klassikko Jackie Chanin meininkiä. Noni. Nämä Twilight Timein julkaiset on kanssa pirun siistiä. Joo, ne on aika harvinaisia kyllä. Joo. Nehän oli, se on tosi pieni pulju silloin joskus. Oli joo. Muistaakseni. Mä en tiedä, onko se nyt menossa nurin vai varmaan ymmärtänyt oikein. Joo. Mikä se on versio Rapid Fireista? Mikä? Silloin Twilight Time. Twilight Time. No niin. En mä edes tiennytkö, että on tuommoinen Twilight Time. Joo. Hei, sitten on Kinolorperia. Siinä näyttäisi olevan jonkun verran. Mutta sitten sulla on näitä vitriinissä. Kerropas vähän, miksi nämä on vitriinissä. Onko nämä jotenkin sillä lailla, tiedätkö, rakkaita filmejä? Joo, no Forbidden Planet joo, esimerkiksi. Stranger Things, VHS-versio. Joo. Tai toi VHS-kansio. Niin, VHS-kotella. Joo, ykkös- ja kakkoskausi, jotka oli parhaat siitä joo. Kyseisestä sarjasta. Mutta Forbidden Planet esimerkiksi, niin se on mun yksi supersuosikkeja noista tuommoista niin skifipätkistä, tuommoista avaruus. Pätkistä. Siinä on muuten toi Leslie Frank Trepini. Niin no, Leslie. Niin. Oon nähnyt ja löytyy kyllä, mutta ei kyllä tommosena steelbookina. Joo. Ja sitten toi tietenkin siis tietenkin. Jane Fonda, aivan uskomattoman kaunis nainen. Se on kyllä, se onko. Ja mä tykkään tosta julkaisusta, siis hieno kansi. Joo. Helvetin hieno kansi kyllä tää. Siis toi olisi siisti, jos ton saisi julisteen. Joo, juu. Sitten sulla on avaamattomia vielä. Simpadia, Fumanku. Joo, Simpadit mulla oli erillisenä indikaattorin julkaisuna, mutta nyt mä päivitin ne tuohon boksiin. Joo. Hei, Woman in Black, onko se 80-luvun se? 80-luvun, joo. Mä itse asiassa ei kauhean kauaa, kun mä kattelin tuon. Ja on se aika tunnelmallinen, semmoinen kummitusfilmi, mutta ehkä vähän semmoinen, että mä en tiedä, jaksa mä katsoa uudestaan sitä, kun se on nähnyt niin kuin jo joo, kerran. Joo, Se on siisti sellainen niinku brittikummitus TV-elokuva. Siisti, niin. Hyvä. Mä tykkään siitä. Siis se oli ei hyvä. Niin. Joo. 101 näyttää sellainen New Kids ja Trespass ja Existence ja Split Seconds ja Screamers. Kaikki on hyvää kulttikamaa kyllä. Sulla ei Face 4 sitten, missä on mulla. Ei, mulla oli se DVD:llä aikoinaan, mutta mä en hirveästi tykännyt siitä. Se on vähän semmoinen, ehkä niin kuin hardcore skifin ystäville kyllä. Joo, kyllä. Sitten toi Class of 84kin, siitä on se. Joo, se on mulla itellä. Se oli itse asiassa, eikö katoitko sä tätä? Joo. Joo. Class of 84, niin sitä et on. Siitä on mulla on tää versio. Joo, se on upea julkaisu kyllä, pirulauta sentään. Joo, ja aivan uskomattoman hyvä leffa. Joo. Siitä on se Suomi DVD:kin, on. Sekin on aika. Nykyään taitaa olla vähän harvinaisempi. Siis sitä on liikkunut, mutta ei ole vähän aikaa. Ei ole, nyt ei ole näkynyt, siis se hävisi joku tuossa about vuosi pari sitten. Näytäpäs vielä noin, sulla oli Silent Night, Deadly Night. Tää löytyy Meitsiltä, mutta näitä en ole ikinä nähnyt. Eli kerropas niistä. Joo. Silent Night, Deadly Night, 3, 4 ja 5. Herranjestas. Joo, kyllä. Eli kuuluu siis joulupöytään ehdottomasti. Ehdottomasti. Ihan hirveä takamaa. 3. 4 on oikeasti ihan ok. Samoin on toi Toymaker. Toymaker on vähän semmoinen, jos mennään tuonne nukkekauhuiluun, niin se on just jotain semmoista dolls-meininkiä vähän. Ihan hyvää, mutta siis ei missään nimessä, eihän näistä mikään oikeasti ole niin hyvä kuin ykkönen. Onko näillä mitään tekemistä tuon ykkösen ja kakkosen kanssa, muuta kuin nimi? Ei, ykkönen ja kakkonenhan on aika jatkumo. 3. muistaakseni oli joku semmoinen viite, mutta 4 ja 5 on ihan omat tarinansa. Et sanotaanko, että ne on vaan heitetty nimellä siihen, että voitko näyttää myytyä meille Henkan version Garbage Daystä? Garbage Day! Huh? No! Garbage Day!
Un Cattone el Cervello, eli Cat in the Brain, se on kyllä mun mielestä ehkä Fulsin ehkä niinku goreisimpiä filmejä. Oi, kyllä. Se on ihan hurmeinen pätkä. Se siis on ihan järjetön. Tavallaan ihan järjetön. Sehän on, siinähän on siis muista sen leffosta niin pätkiä. Niin on niistä ysikymppiä. Että se on kasailtu semmoinen paketti, mutta yllättävän toimivaksi se sai lopulta sen koko paketin. Siis tossa olen myös hämmästynyt, että, niin kuin, siis, että näistä aineksista on saatu kuitenkin kohtalaisen koherentti kokonaisuus. Joo, kasattu, leikelty pätkiä muista elokuvista ja tehdään yksi kokonainen elokuva, muutama lisäkuva. Ja plus, että Fulsi näyttelee itseensä siinä. Joo, sekin on jotenkin kauhean päräyttävää. Ja sekopäinen niin siinä. Niin. Hei, tuota, hyllystä näyttää pistävän sieltä pahasti silmään eräs filmi. Tota noin, niin ei ollutkaan. Mä luulin, että se olikin Crybaby. Mä luulin, että se oli Cut and Run. Aa, vitsi, kun Cut and Runin löytäisikin. Se on itse asiassa viimeksi ollut itsellä VHS:llä. Joo, se löytyy, löytyy Coderet Blu-ray. Kyllä löytyy. Se on harvinaista herkkoa. Ota vielä joku yksi ja mennään sitten katsomaan toista salia sieltä. Okei, sit mä otan, hei. Sit mennään kuulosti tonne Vinegarin puolelle. Full City Editions, alfabetsi. Itse asiassa yllättävän hyvä siis sillä. Tai siis mä en ole ikinä kuullutkaan tosta, ja kun katsoin, niin mä olin, että wow, tää on pretty damn good. Joo, ihan sama homma. Ja tää on pirun hyvä, aivan semmoista niin kuin kärkikastia, jos mennään tuonne jengimeininkiä. Tää oli semmoista dystopista meininkiä. Joo. Tosi siisti, aika hienosti käytetty valoja ja muuta. Suosittelen todella vahvasti. Vähän tuli semmoinen joku Strange Days-tyylinen meininki vähän mieleen sitä tavallaan. Vähän futuristista, post-apokalyptista, niin vähän, likasta. Siis, niin, semmoinen niin kuin neo-noir-filmi. Joo, tavallaan pimeissä pimeillä kujilla. Ja mutta valoja käytetään hyvin. Tosi semmoista neon-valoa siellä tosiaan. Että jos toi kolahtaa, niin suosittelen tosiaan sitä Walking the Edgeä. Se on samanlaista meininkiä, mikä on kans julkaistu just tuossa Fun City Editioneista sitten. Joo. Otetaan yksi vielä täältä pitää ottaa niin kuin tosta. On niin. Zombie 5, Killing Birds. Tämä oli niin huono elokuva, että tämä on oikeasti hyvä. Joo, toi oli justiin tuo Cinemadramessa kyllä, mutta samalla löytyy. Ja siis en mennyt katsoa, mutta niin kuin helvetin hauska. Sitten kuvataan komiat julisteet siitä. Howlingin ja Lötköjen yötä ja Painajan Elm Streetillä. Kaikki on alkuperäisiä kotimaisia julisteita. Hienoa. Mikä toi Alien Antelu? Onko se niinku DVD-boksi? Tai ei, kun se on Blu-ray-boksi. Se on ihan siis Nordic. Ui, näytäpä sitä vähän. Tää tuli niin silloin siisti aikoinaan hommattua. Ja se on kyllä niin siisti. Joo, tää on täältä kato, täältä takaa avataan. Joo. Täältä löytyy tämmönen jännä laatikko. Ui vitsi. Laatikko ja täällähän on sitten siinä on elokuvat. Joo, toi on. Ja näitä levyjä on sitten ihan kiitettävästi. Mä sanoisin, että tää on yksi ehkä kattavimmista siis Blu-ray-bokseista, mitä on ikinä tehty. Siis kun me tehtiin siis oli toi Alien viikko tossa viime keväänä. Niin siis noita ekstroja on niin paljon, että siis siihen saa niin kuin menee monta päivää, että niin sä katsot ekstroja. Ja siis hyviä ekstroja on kyllä, siinä on niin paljon legasia. Tää on upea, mä ilman muuta tarvitsen tämmösen kyllä jostain pitää. Näitä ei varmaan hirveästi liiku enää, mutta saattaa hyvällä säkällä löytää. En usko, että liikkuu kauheasti. Sitten on Mad Max, pensa. Joo, kanisteria. Joo, totta kai se pitää olla hyllyssä. Monster, Universal Monsterit on auta-arkoissa. Sitten on siististi on Star Trek Original Series. Joo, Star Trek, se on itselle kova sana aina. Se on sama juttu. Sitten meillä on vähän slasherimpaa Halloweenia ja joo, Friday tää on varmaan sulle kantaa itse asiassa, kummakin on tuttuja bokseja. Mutta tuttuja kyllä, missä se on Friday, eikö toi Nightmare on Elm Street? Elm Street on tuo toisella puolella. Mikä toi kirja? Ja tässä on lähdetään John Woon maisemiin. Eli se mitä meiltä löytyy täältä, niin täällähän on A Better Tomorrow. Nyt on komia, nyt on saakelin komiaa koko ajan. Täältä löytyy koko trilogia. Tää on onko tää Korea vai joku Hongkongi, jompikumpi. Täällä on Hongkong. Mut joo, täällä on siis vaikka mitä, täältä löytyy kaiken näköistä vekkuja. Petteri Ykkönen, ja onko se Petteri Ykkönen, kakkonen ja kolmonen? Oh, tässä on koko trilogia. Joo. Täältä löytyy. Nyt on komea kyllä. Joyan Fatti. Komea paketti, täytyy sanoa. Joo. Tää on jos en kauhean väärin muista, niin Kovaniemen Samulilta mä tämän joskus ostin varmaan 15 vuotta sitten.
Se on pysynyt hyllyssä sitten. Se on pysynyt. Kiitos vuosien, Samuli. Vuosien ajan. Sitten meillä on Demons 1, 2 ja nämä on Steelbookkeja. Ja joo, kyllä. Siellä on The Living Dead. Sieltä löytyy tuotteita ja sieltä itse asiassa puuttuu, kun me kuvailtiin tuossa vähän videoon Suspiiriä Villen kanssa, niin tämä itse asiassa, niin tämän pitäisi olla tuolla nyt. Aivan. Aivan. Koska siellä oli sitten se meidän UHD-versio myös siitä. Sitten sulla on noita saksalaisia digibukkeja. Mä tykkään näistä kyllä. Joo, ne on siistejä. Mä tykkään itse kanssa noista digibukeista. Joo, ja Blind Dead Collectioni löytyy. Sitten sulla on sarjoja, sehän Seinfeldia. Onko kaikki tuotantokaudet? Oh, joo. Se on, Seinfeldistä mä oon tykännyt. Se on kyllä sika hyvä. Tämä on muuten semmonen... Semmoinen yksi kanssa omia supersuosikkiohjaajia, toi William Castle. Sehän teki Vincent Pricein kanssa yhteistyötä jonkin verran. Joo, se on kova jäbä. Joo, sillä on hyviä pätkiä. Semmoisia, se oli myös innovatiivinen ohjaaja. Se käytti niitä, siinä oli se kauhutaukoa ja kaikkea tämmöisiä. Ja sillä on William, näitä on kaksi boksia. Joo, Powerhouselta. Se on kummatkin boksit. Joo. Ja aina kyllä VHS-säkin löytyy Masters of the Universe ja Pumpkinhead ja Highway. Sä oot näköjään pitänyt näitä klassikkoja sitten. Joo, joo, kyllä. Kyllä mä oon muutaman semmosen, siis noin just niitä lapsuuden klassikoita. Joo. Ja toi Riivaajien talo, se on pakko mainita sieltä, että tää on kyllä semmonen pätkä, että mä toivon, että tästä tulee jonakin kauniina päivänä joku Blu-ray tai no mielellään UHD, tämähän on TV-elokuva kuitenkin, mutta yksi parhaimmista tommosista kummitustaloleppoista ikinä. Siis tää saattaisi hyvinkin olla niinku esimerkiksi näitä Vinegar-syndromeja, näitä televaisterreheiniä. Niin voisi kyllä olla. Tää sopisi hyvin semmoiseen niiden boksiin. Mulla on toi ollut vaikka kuinka monta vuotta. Siis en oo vaan kattonut. Kato. Ja se pitäis katsoa. Toi oli yllättävän hyvä laatunenkin toi VHS. Näytäkö vielä tätä Night of the Demonia? Mä oon itse vähän harmittaa, kun mä en ostanut Night of the Demonia, eli tää on tää Powerhouse 50-luvun Limited Edition. Wow. Kyllä. Tää on kyllä siisti. Tää on hyvä elokuva. Tää oli kanssa semmonen edelläkävijä, kun puhutaan monsterikauhusta. Joo. Et aika saatanallinen meininki tässä. Tää on hyvä mustavalkoista vanhaa. Oliko tää itse asiassa 50-luvun leffa? Näitäkin, mutta näitä oli 10 000 ja nämä myytiin itse asiassa yllättävän. Joo, siis nämä meni loppuun kyllä. Että toi olisi kyllä hieno saada joskus jonain päivänä. Tätähän löytyy kyllä. Tätä perusversioa löytyy, että se kannattaa hommata, jos ei tätä elokuvaa ole nähnyt. Mutta tämähän on siis, täältä löytyy kanssa. Joo, just tuommoinen. Pihkosta ja kaikkea. Ja kaikkea semmoista, mitä hyvä ihminen tarvitsee eläkseen. Kyllä, nimenomaan. Mennäänkö sitten vielä katsoa toi, niinku, onko tämä nyt näin niinku best of the best -osasto? Mä en tiedä, miten sitä nyt voisi ajatella sillä tavalla. Koska siinä on Suomen filmiteollisuus. Ootko kattonut jo kaikki? joo, tuossa yksi päivä pyöräytin 250 leffaa. Mä en kyllä tiedä toista boksia, jossa olisi noin paljon filmiä. Ei kyllä, tuo on varmaan ainoa, mikä tulee mieleen itsellä. Mutta siis onhan ihan hyviä pätkiä. Mä oon kattonut sieltä just jotain Pekkaa ja Pätkää, tommosia, mutta ei. Sitten on Bloodfeast, toi on toi megasaakiliboksi. Joo. Että megasaatanaa löytyy. Että mäkin löysin sen tuota Huutonetistä hommasin tuon. Ei ollut mikään halpa. Muistaakseni joku 250 meni siihen. Vai ei se ehkä niin paljon ollut, mutta niinku, siis yli 200 kyllä. Niin, joo. No mulle tarjottiin tuosta 250, mutta en myynyt. Enkä haluakaan myydä, se on hyvä. Oliko toi Godfather, niin eikö toi DVD-boksi? Toi on DVD-boksi ja mulla on erikseen sitten myös Blu-rayllä. Niin. Ja Beverly Hills 90210. Lapsuuden hyviä sarjoja. Malauta, siinä oli. Sitä kyllä tapitettiin silloin. Joo. Haaveltiin, että jos joskus saisi naisen vielä. Niin on, se on joo. Tärkeä sarja nuorelle kasvavalle, hyvinvoivalle nuorelle miehelle. Sitten hei, Deep Star 6, näytäpäs sieltä kuule vähän. Joo. Saksan julkaisu, tämmönen mediapuukki. Siisti. Eli täältähän löytyy Velkkarin siis... siisti. Meille löytyy täältä Blu-rayta, sitten meillä on tämmöistä vihkoa, joka vaatii vähän sen Saksan osaamista. Joo, se on tuttu. Mut nykyäänhän on näitä kaikkia Duolingo, mitä ne on niitä, niin pystyy sen kyllä kääntämään just sillä lailla. Se on just näin, DVD:t. Mikä se on Sleeping Car? Sleeping Car, joo, tää on elokuva, mistä mulla on tulossa arvostelu. Okei. Okay. Tämä on hyvä, hyvin vähälle huomiolle jäänyt 90-luvun teos. Tässä on esimerkiksi tämä David Naughtoni
Näkyykö se täällä, mutta tunnetaan myös American Werewolf in Londonista. Sekä sitten yksi omia suosikkeja, tämä tyttö, itse miksi mulla nyt hävisi nimi päästä, mutta joka on American Ninjassa esimerkiksi tämä. En osaa sanoa. Mikä sen nimi nyt on? En mä tiedä. No se kuitenkin se. Se kuitenkin. Se kuitenkin. No. Niin se on siinä mukana. Tämä on hyvä. Tämä on semmoista niin kuin hyvää monsterikauhua. Ja tässähän on ton efektit, tämän John Carl Buhlerin. Okay. Bickler. Joo. Vai miten se Buhl, niin, jotenkin sillä. Sitten on taksikuski näyttää olemaan ja sitten joo. Godfather. Ja sitten, oi, Dirty Harry. Joo, Torttu Harry. Tortti Harry. Joo, se on kyllä. Mikä on Return of the Living Zombies. Joo, siis tämä oli Midnight Hour oikealta nimeltään. Tämä on hyvä semmoinen kanssa liian vähälle huomiolle jäänyt semmoinen mukava pieni gore-täyttöinen pikkuelokuva. Hyvä pätkä. Joo. Voin suositella kyllä. Tämä on kieliposkessa tehtyä meininkiä. Joo. Niin kun, siis tämähän on TV-elokuva muistaakseni oikeasti. Mut Saksa on hyvä maa siinä mielessä, että se julkaisee tämmöisiä erikoisia. Joo, siis sieltä tulee erikoispainoksia. Sitten niin välillä on semmoisia, että mä sä et kuullutkaan jostain. Judy Aronson. Se oli se nainen. Joo. Hei, sitten on Amityville. Sulla on niin noi oikeat elokuvat ja sitten on nämä TV-filmit, mikä toi Vinegar pisti. Joo, siis Aamuvillen toi ensimmäinen 3 Aamuville. Leffaa. Ja sitten on, tästä on ikävä, siis Vinegar pisti tämän, tämä on siisti boksi, mutta Vinegari pisti tästä nyt ulos niin kuin periaatteessa kaikki tärkeimmät elokuvat, mutta tästä ikävästi jäi puuttuun, olikohan se nyt vitonen vai mikä se Amityville Curse. Yeah. Että täällä on tämä 4, sitten me hypätään 6, 7, 8. Joo, mä ajattelin, oli ihan kaikki siinä. Mutta... Joo, siitä puuttuu välistä se Amityville Curse, mulla on se DVD:llä. Mutta siis muuten... Mä noin katselin, niin mä sain kyllä ihan tarpeekseni. Joo, mä uskon. Aamuvilleen kyllä. Joo, jos katsot vielä niitä 2000-luvulla tehtyjä aamuvilleja, niin voi ei kannata. No sitten on Critters Collection ja sitten toihan on Norman J. Warren on tossa. Oh. Mutta onko toi Critters, niin onko se Shout Factory ja Scream Factory? Joo, Screamia. Joo. Screamia. Joo, ja siis tää on semmonen, oikeesti näistä tää ykkönen on vaan hyvä. Helkkari. Tää on semmonen lapsuuden klassikko. Joo, myös. Nakertajat. Joo. Tai Keskiyön nakertajat tuli TV:stä ja sitten tää julkaistiin VHS:llä Nakertajat. Ja... No, joo, siis se on kaikki onko nähnyt ja siis kyllä niinku, noi tasaisesti kyllä huononee. Niinku. Joo, kyllä. Kolmosessahan oliko tässä just Leonardo DiCaprio? Joo, se taitaa olla ensimmäisiä Caprio juttuja. Niin. Joo, mutta en tiedä, en jaksa, enkä ole nähnyt sitä uutta, mikä se on se Critters Attack. Vai joo, en se, mä äkän. Ei oikeasti kiinnostaisi. Sitten hei on vähän Second Sightia, toi vittu Dawn of the Dead, ei paljon esittelyä kaipaa. Ei, siinä on se, joo. Ultra HD Box, yksi parhaimmista bokseista kyllä. Konsanaa, ja sitten on Powerhouselta Road Games. Joo, Road Games, Emily Curtis. Ja siitähän on Suomi Blu-ray. Joo, tuli justiin jo. Joo, ja täytyy sanoa, että ei muun kyllä suosikkifilmejä, että niinku, ihan ok. Se on ok Road-leffa. Ja sitten on näköjään Arrovio pistänyt tuon Society, siinä on kyllä vänkiä erikoistehosteet. Joo, mä en oikein tiedä vieläkään, että onko se hyvä vai huono. Niin. Mä oon monta kertaa sen nähnyt. Siinä on komia Punisherin toi. Ja siinä on leikkaamaton versio. Joo, eli sehän mikä esimerkiksi, sitähän ei niin kuin NS-virallisesti ole julkaistu ikinä. Joo, ei. Että siis toihan ei on niin joku tommonen niin bootleg-tyylinen syste. Tai itse niin kuin, niin, leikattu jostain VHS-hommasta. Joo, sen näkee sinne. Tämähän on hieno. Näytätkö tosta? Joo, eli tässä on taas Scream Factory ja Creepshow. Mun mielestä tämä ensimmäinen on parempi niistä kahdesta. On. Eli 2, koska 3 ei voida laskea. Joo, ei mielellään. Ei todellakaan. No, täältä löytyy kanssa tämmöistä kivaa pikkuvihkosta. Joo. Ja nämä on just siistejä tämmöiset. Silloin kun julkaistaan, niin julkaiskaa kunnon versioita. Kaikki sälä mukaan sinne, vaan tämä on se, mikä kiinnostaa. Tästä niin, tulee siis hyllykamaa. Niin, siis se on just se, mikä niinku, tiedätkö, nimenomaan, kun jos nyt niinku, filmien myynti koko ajan laskee, niin siis keräilijät noita vielä ostaa. Niin, no, niin kun se on hyvä julkaisu, niin keräilijät kyllä ostaa. Joo, ostaa niin todellakin. No joo, siis joo, Living Dead at Manchester Morgue, siinä on jälleen kerran huikea julkaisu, siis niin kuin, ihan törkeen siis julkaisu. Keltä? Synapse on taas semmosia näitä varmoja valintoja, jos haluaa saada laatua, niin niitä on oikeastaan just nämä muutamat,
Ja synapse on justiinsa sitä. Tämä sure. on niin hyvä, niin tunnelmallinen zombileffa kuin olla ja voi. Ja tämä on kaunis, hienosti kuvattu, upea soundtrack. Täälläkin on myös mukana soundtrack, kyllä. onneksi. On hyvä. Ja katsokaa 70-luvun hienoa actionia. Jorge Grau. Joo. Jorge. Jorge. Joo. Jorge Grau. Jorge osas homman kyllä. Todellakin. Sitten täältähän me löydetään tämä Nightmare on Elm Street. Ja joo. Näköjään vähän Friday the 13 ja lisää taas. Ja joo. Mites toi Terminator on yhtäkkiä? Siitä? Joo, siis Terska piti ottaa tänne ihan sen takia, että tämä on siisti julkaisu, tämä Ultimate Edition. Joo, niin mä halusin säilyttää tämän. Tämä ei ollut ensimmäinen DVD, minkä ostin, mutta taisi olla melkein toinen. Niin kuin, okei. Se on komia julkaisu. Itselläkin taisi joskus olla toi. Tämä on siisti. En mä jotenkin raskinut luopua tästä. Kuitenkin eka Terska on itselle se tärkein Terska. Tässä on sitä jotain. Se on kauhuskifin klassikoita. Ei mun mielestä toimintaa, mitä muut sanoo. Mutta. Joo, samaa mieltä. Ja näköjään nämä oli DVD:tä nämä Freddy Boxit. Joo, tossa. Ja sitten siinä on Blu-ray. Ja sitten on näköjään VHS:lläkin on sitten. Joo. Fredin painaja, ja ei nyt ole ykkönen Freddy puuttuu VHS. Se on tuolla. Se oli tuolla alhaalla. Mä itse sapaitaan se, niin se siis saadaan tässä no niin, katsoa tuohon. Joo. Ja näiden tosiaan pitäisi olla siellä myyssä, mutta nyt kävi. Joo. Kulistia joutti. Mutta tässä, tämä on tietenkin, sieltä se tulee. Tämähän siellä tarvii ollakaan. Totta. Itse asiassa se ei kuulu olla tuolla, vaan tämän oikea paikka oli täällä. Mutta nyt ei ole vielä saatu täytettyä tätä vitriiniä. Ne on lattialla. Kyllä. Sitten sulla niitä, täällä oli vähän sekalaista sarjaa ja tämmöistä kirjaa ja semmoista. Joo, ja täällä on muuten tästä Friday-meiningistä taas kun puhuttiin, niin täältähän löytyy tämä tämmöinen pikku opas. Oi. Kans sopii tonne vessaan luettavaksi. Todellakin. Siis, jos haluat tietää jotain kyseisistä elokuvista, niin tämän jälkeen sä tiedät kaiken. Eikö periaatteessa se ole se, niin kuin se dokumentti? Täällä on näitä just niitä leikattuja juttuja. Se 44-tuntinen dokumentti, niin sehän on samalla nimellä ja siis periaatteessa se niin kuin sisältää kaikki. Se on vaan niin kuin filmatisoitu tämä kirja melkein. Siinä on kyllä kova. Complete history. Kova setti, ei sitä mitään muuta voi sanoa kyllä. Ei, vaikka ei itse nyt enää niin hirveästi jaksa noita perjantai-leffoja katsella, mutta silloin tällöin. Niin. On sillä paikkansa. Sillä on oma paikkansa, ne on kulkenut lapsesta asti mukana ja varmasti tulee ihan hamaan tappiin saakka kulkeenkin. Mikä se on? Attack of the Werewolves. Espanjalainen. Hobling ja Attack of the Werewolves. Eikä se ole Paul Naschin filmi. Ei. No niin, mä ajattelin, se on varmaan vähän uudempi. Joo, Naskalin Paulin leppoja niin. Mulla itse asiassa enää ei taida olla. Joo. Sitten on Sherlock Holmes ja Xena ja hei, siellä on Columbia Noir. Joo. Kai olet katsonut kaikki. Ne vasta tuli hetki sitten. Mä tilasin ne. En mä sitä kysy, koska ne tuli, vaan kai olet katsonut jo kaikki. Joo. Tuo on hyvä kyllä, että kuinka paljon on katsonut oikeasti. Ai siellä on vielä. Joo, täällä on kanssa noita, mitkä ei ole vielä löytänyt paikkaansa, mutta siellä on sitten kaikkea vähän tuommoista jännää. Siellä on DVD Coming at you. Ui, siinä on kova. Ja tuossa on täällä näitäkin jotain, mitä on sitten laittanut, mikä on vähän harvinaisempaa, mutta mä en tiedä, mihin mä toivon. Mä vien varmaan huomenna kirpparille. Niin, euro pistettä siihen. Todennäköisesti. En tiedä sitten, onko se. Kyllä varmaan arvo varmaan vähän putosi tuossa. Ihmettelen, että ei ole näkynyt myynnissä. Niin. Onhan se kuitenkin, en mä tiedä. Mutta niin kuin, ei se varmaan enää niin kovaa kuin mitä silloin oli. Siis jos puhutaan niin. Ei se, joo. Ja mä en oikein tiedä, onko noilla DVD:llä nykypäivänä enää niin hirveästi sitä siis kysymyksiä. Pieni porukka on, mikä niitä kerää vielä ja näin. Saattaa olla semmoisia, millä on jo muuten kaikki ja sitten tiettyjä haluaa sieltä. Joo, niin. Se on just näin. Jees, hei, kiitoksia Henkka, oli mahtava päästä tänne kierrokselle hienoon kämppäänne. Ja olihan täällä kyllä helkkaristi herkkua, vai mitä olette katsojat mieltä. Niin jos sieltä katsomosta joku tuli kysyttävää, niin pistä siihen kysymyskenttään kysymystä, niin koitetaan siihen vastailla. Ja jos tuli mieleen, heittäkää joku, että mikä olisi teidän suosikki täältä, mitä näistä hyllyistä löytyy, niin mikä oli semmoinen, mikä eniten miellytti teidän
esteettistä silmäänne. Eli mistä aletaan hieroon kauppaa? Niin, en myy tosiaan. Niin, joo, ei siellä kyllä. Talaa pistetään tiskiin, niin siihen tulee helvetisti rahaa. Sitten niin, alkaa ostaa taas lisää leffoja. Niin. Hei, minä toivotan silloin Henkka oikein antoisia filmin katseluhetkiä, koska niitä tulee tarvitsemaan kyllä. Varmastikin, kuten me kaikki. Ja oikeastaan ei mitään. Kiitoksia sulle taas ja kiitoksia kaikille katsojille. Ja minähän lähden tästä sitten kotia kohti. Dracula, I never drink wine. Juhu. What the hell? Olisiko jotain syötävää?